Kivuton selkä, litteämpi vatsa, parempi työkunto arjessa. Kaikkia näitä yhdistää se, että meillä on oikealla tavalla vahva keskivartalo. Tässä nyt muutama tämmöinen perusliike, mitä kansi ihan jokaisen meistä tehdä. Olet varmaan jo tehnytkin mun kanssa näitä vatsan tiivistys- ja rentoutusharjoituksia, kerrotaan se nopeasti. Eli uloshengityksellä tiivistää vatsaa ja sisäänhengityksellä pullautetaan vatsa niin ulos, kun se täältä pääsee. Uloshengityksellä tiivistetään vatsaa ja sisäänhengityksellä pullautetaan vatsa niin ulos, kun se täältä tulee. Mä yritän pitää selkärangan ihan paikallaan, selän alla pieni notko, pieni kaari, niin että mä en ole painanut sitä selkää lattiaa, vaan se on niin kuin pitkä. No sitten kun tää sujuu, niin sitten me lisätään siihen se vatsan pito myös sillä sisäänhengityksellä. Eli uloshengityksellä mä tiivistän vatsaa, sitten sisäänhengityksellä mä yritän ottaa tänne kylkiin ilman, että se vatsa pullahtaa ulospäin. Ja sitten taas uloshengityksellä mä tiivistän entistä enemmän sitä vatsaa ja sisäänhengityksellä levennän tonne kylkiin. Ja nyt mä saan semmoista hyvää pitoa tänne, mikä auttaa mua esimerkiksi silloin, jos selkä kipuilee seistessä tai istuessa. Tai sitten mulla on vaikea vaikka maastavedossa tai kyykyssä tuntea, milloin se selkä on suorana. Niin tää auttaa mua nyt siihen. Tämän saman harjoituksen sä voit tehdä esimerkiksi nelinkontin, mutta tässähän se on astetta haastavampi, koska se maan vetovoima vetää sitä vatsaa tonne alaspäin. Eli ihan samalla tavalla mulla voi olla pitkä selkä, hartiat alhaalla, uloshengityksellä tiivistän vatsaa, sisäänhengityksellä mä rentoutan vatsan niin, että se roikkuu tänne alaspäin. Uloshengityksellä tiivistän, sisäänhengityksellä rentoutan. Näin, että se pullahtaa ulos. Ja sitten se B-osa, eli mä yritän pitää sen vatsan koko ajan litteenä. Uloshengitys, mä tiivistän vatsaa, sisäänhengitys. Mä ajattelen sen hengityksen tuonne kylkiin, selkään. Vatsa pysyy litteenä, uloshengitys. Mä taas tiivistän entistä enemmän sitä vatsaa ja sisäänhengityksellä. Mä ajattelen sen hengityksen tuonne kylkiin ja selkään. Ja tällöin mä saan ihan erilaista tukea sinne keskivartaloon ja niihin mun keskivartalon harjoitteisiin. Nämä on erityisen tärkeitä myös silloin, jos sulle esimerkiksi istumaan nousussa tulee semmoinen olo, että sieltä vatsan keskeltä pullahtaa jotain ylimääräistä ulospäin. Niin silloin se, että sä osaat jännittää sen vatsan sisäänpäin, niin sä saat pidettyä sen paremmassa asennossa silloin, kun sä teet esimerkiksi perusistumaan nousuja. Laitan nää testiin ja näitä voi melkein tehdä vaikka päivittäin.